Se, että nämä IT-alan toimijat on niin vahvasti edustettuna näissä opetussuunnitelmaryhmissä, että siinä on selvä yhteys siihen, että tietotekniikkaa pitää käyttää nyt kaikilla luokka-asteilla ja kaikissa oppiaineissa. Ekan luokan käsityöaskattelussa esimerkiksi se, että pitäisi dokumentoida niitä tuotoksia tietotekniikkaa käyttäen, niin musta se on niin kuin täysin naurettavaa. Ja se, että meillä kouluilla on vähän rahaa käytössä, mihin ne rahat käytetään? Käytetäänkö ne niihin iPadeihin vai käytetäänkö niitä askartelutarvikkeisiin, näyttämötarvikkeisiin, luonnontieteellisiin tutkimuslaitteisiin vai mihin? Et mun mielestä niin kun tietysti koulussa pitää oppia tietokoneen käytön kansalaistaidot. On hyvä oppia kirjoittamaan koneella, tekemään esityksiä, powerpointteja, ehkä pieniä videoita, tämmöistä. Mutta se, että sitä itse tarkoituksellisesti työnnetään kaikkiin mahdollisiin toimintoihin koulussa, niin se on täysin turhaa. Ja siis se, että ne laitteet täytyy uusia keskimäärin 3 vuoden välein, niin voi vaan kuvitella, että meillä ei kohta ole varaa koulussa mihinkään muuhun kuin näihin iPadeihin ja muihin laitteisiin. Se on kyllä totta. Mites niin Espoossakinhan on Samsung ja Google, onko ne? Niin, no Espoossa nämä on yhteistyökumppaneita opetusviraston kanssa. Mm. Ja varmasti Suomessa lukuisten muidenkin opetusvirastojen kanssa. Siellä liikkuu isot rahat. Ja aluksi rahoittaa kaiken näköisiä pilottihankkeita, mutta eihän he hyvää hyvyyttään sitä tee. Ei he ilmaiseksi anna rahaa. Ja se, että nämä yritykset on soluttautunut joka paikkaan, muun muassa tuonne Helsingin yliopiston opettajakoulutuslaitokselle, jossa on Rovion ja Samsungin rahoittama Playful, joku tämmöinen pelin tutkimuskeskus, jossa kehitellään opetuspelejä, oppilaita koukuttavia opetuspelejä. Ihan siis omassa työssä oli tässä muutama kuukausi sitten se tilanne, että mietittiin oppilaiden kanssa sitä, että kun nyt seuraavan kouluvuoden tavoitteena on vähentää meidän koulun energiankulutusta ja sähkönkulutusta. Että mitä me voidaan tehdä, mitä muutoksia me voidaan koulussa tehdä. Niin oppilaiden ehdotus oli se, että opettajat alkaa käyttää liitua, laitetaan smartboardit, sähköiset älytaulut kiinni, laitetaan videotykit kiinni. Tämä on hyvin ristiriitainen tilanne opettajalle, koska opettajalle on ylhäältä tuleva paine sähköistää opetus, käyttää nykyaikaisia sähköisiä opetusmateriaaleja ja oppimisympäristöjä. Miten rauhoittaisit näitä tahoja, jotka arvelee, että me pudotaan kärryiltä? Ei me mistään kärryiltä pudota. Ei todellakaan. Ja joltain kärryiltä on hyväkin pudota. Siis meillähän on se tilanne, että kun haikaillaan tämän jatkuvan talouskasvun perään, niin se on myös asia, joka on ristiriidassa kestävän kehityksen realiteettien kanssa. Eli meillä maapallo on suljettu systeemi ja rajallinen määrä resursseja. Jatkuva kasvu on mahdoton. Eli Suomessa on vanha sanonta suu säkkiä myöten. Tämä meidän täytyisi ottaa myös ihan tämmöisenä poliittisena yhteiskunnallisena tosiasiana.